No niin, ja seuraavaksi lähdetään grillaamaan vaaleata kalaa. Tähän voi käyttää ihan kuhaa, ahventa, turskaa tai mitä tahansa vaalea kalaa. Ja valmistetaan sitä tällaisessa folionyytissä. Tämä sen takia, että jos tällaisen ohuen kalan laittaa suoraan grillille, niin se kala hajoaa siihen. Ja tällä tavalla me saadaan arvokkaasta raaka-aineesta parempi lopputulos. Eli aloitetaan sillä, että ihan suolataan. Tää reilusti suolaa valkopippuria. Ja sitä voi rouhia ihan oman maun mukaan. Tänne folioon kannattaa ensin pohjalle laittaa öljyä, koska sillä taas varmennetaan se, että se kala ei jää taas tuohon folioon sitten kiinni. Sitten kalat tuohon folion päälle. Sitruunan mehu. Tuoretta tilliä. Kääritään tämä paketti tiiviiksi ja nostetaan grilliin kypsenemään. Kuhat on ollut nyt 15 minuuttia grillissä ja katsotaan miltä siellä näyttää. Ja tarjolla on tällä kertaa ihan klassisesti uusien perunoiden kerä. Vähän tilliä ja voita ja grillissä kypsennettyä kuhaa, niin ei mikään ole sen parempaa. Ja tältä se näyttää.